Mikko Lehtosesta on puhuttu viime vuosina paljon. Puolustaja on askel kerrallaan mennyt hänelle sopiviin joukkueisiin ja sarjoihin. Kun TPS:ssä ei tullut vastuuta, haki Lehtonen alle 20-vuotiaana vauhtia Mestiksestä. Kehitystä tuli ja lisäksi saaliina oli nuorten maailmanmestaruus. Mestiksen jälkeen puolustaja nousi tekijämieheksi liigassa ensin KK:ssa ja lopulta huipulle Tapparassa. Ruotsin SHL:n valloittamisen ja mestaruuden jälkeen vuorossa on KHL ja Jokerit. Ensi kauden kattavassa sopimuksessa ei ole NHL-optiota, mutta sen jälkeen Lehtonen voi 27-vuotiaana hakea Pohjois-Amerikasta sopimusta vapaana agenttina. No siinä on menty ralle. Vähän talo vetää kiekon tarkko Kokkoselle. Kokkonen. Siitä tekee väylän itselleen Salonen. Vielä Kokkoselle. Ja Kokkonen Flinkille. Flinkin laukaus! On se! Henritius. Henritius pelaa loistavasti toiseen aaltoon. Sieltä lähtee laukaus! Ja tässä on Mikko Kokkosen liigauran avausmaa! Hieman huolimaton peli 19-vuotiaalta Valtteri Puustilu. Tässä on Valtteri Hotakaisen paikka. Hotakainen laukaa ja laukaa pelin tasoihin! Minuuttista. Mikko Kokkonen. Kokkonen tulee aina loppuun asti ja loistava syöttö takatolpalle! Ja sieltä tekee Mika Partanen! Saipa maalivahti Frans Tuohimaa tekemään poikittaisliikkeessä. Kyllä hyvällä vauhdilla käynnissä. Viitulainen, Kokkonen on vapaana, saa kiekon, levittää vielä Pereskokkoville. Pereskokkov takaisin Kokkoselle. Kokkonen ja sitten Viitulainen suoraan luistimiin ja Pereskokkov ja ei mikään maali! Tiivistä yhteistyötä Imatran Ketterän kanssa. Ja nyt pääsee Jukurit puolestaan 2-1, Flink ja Roine toisella puolella, Flink laukoo itse ja laukoo! Ja enemmän aloittaneista Immonen. Mikko Mäenpää lähtee avaamaan eteenpäin. Siinä oli haku Jerry Turkulaiselle. Mikko Kokkonen kädellä katkaisee. Kokkonen on ollut aktiivinen hyökkäyssuuntaan. Palukiekko ja maali! Jukurit tasoittaa pelin maali! Purkamaan Jukurit pitää kiekon alueella ja 50 sekuntia ylivoima-aikaa. Kokkonen, Tanus. Tanus lataa itse ja lataa kavennus osuman 4. Erinomaisesti loppuun asti. Ei saa kuitenkaan kiekkoa pois omista. Ja nyt on Kristian Tanuksella paikka. Tanus Kokkoselle. Kokkonen lataa ja Mikko Kokkonen taas. Ei sitten saanut loppujen lopuksi tilannetta katki ja hyvä maski. Laidan kautta toiselle puolelle Asplund. Miika Roinen jälleen maalin edessä. Markku Flink. Kokkonen. Kokkonen levittää toiselle puolelle ja 1-0. Turo Asplund lataa suoraan. Maali taakse. Asplund. Asplund viivaan Mikko Kokkonen. Uudestaan Turo Asplund. Roinen maalin edessä. Maalille tulee mukaan myös Markku Flink.